varisse pohjoiseen matkata mahtoi, kupu kun yks kaks einettä tahtoi. Letkahti reitiltä laiskasti mutkan, kun näki tietyön ruokailuputkan. Poliisi juuri salkkuaan aukoo, henkilötietoja tärkeänä laukoo. Hiironen Tapio, syntynyt Juvalla, rakentaa tietä valtion luvalla. Tässä olisi esillä se syksyinen sakko. Lusimaan suolle on lähteä pakkoon. Kuppi on kuuma ja savu niin sakea. Turha on Hiirosen ilmeitä hakea. Nyrkki lyö pöytään, tärise ei eväät. Esille nyt manataan ne hattujen kevät. Ihmeet siitä ei laki voi rangasta, kun halulla kaivellaan maailman kangasta. Palkka on pieni ja säästöön ei riitä. Tili on tänään ja maksaisin siitä. Poliisin kasvoilla epäilys kulkee. Aikansa arvellen salkkunsa sulkee. Ilma on paksu ja mielikin ankea. Onneksi kirjuri kalkuttaa kankea. Hiironen Tapio tarmolla kaivaa. Työ se on terapiaa. Murheet ei vaivaa. Varisse valppana vierellä vahtaa, kun nokareen näkee, niin kurkkuunsa ahtaa. Lennokki tankkinsa kukkuraks täytti, hiljalleen pohjoiseen matkata näytti. Hiirosen pää on jo maanpinnan tasalla, isämaa on vierellä kauniilla kasalla. Vihdoin se vaivainen iltakin ehti. Hiirosen storissa käännetään lehti. Tili kun taskussa polttaja painaa, sakkoon kaukana kuin vaari vainaa. Auttavan kätensä valtio suopi, leijona lääke. Hiironen juopi. Kohta on hirkun leijona hurja. Vaihtoa salli, ei valtio murja. Hiireksi muuttuu se lukkojen takana, missä raudasta on verhot ja sementistä lakana. Aamulla Hiironen kampeet vie säkkiin. Vaunuhun viedään kuin leijona häkkiin. Kolmas on päivä jo iltansa puolla. Variskin on perillä suurella suolla. Siellä se tapaa kurjen ja kuovin. Myös ahkeran ihmisen harmajin juovin. Tuttu on kolmikko, Hiironen Tapio, synnyinmaan Savi ja valtion Lapio.